No niin. Tallennus on laitettu päälle ja matsku onkin näkyvillä, jotenka tervetuloa tosiaan lihashuoltoluennolle ja Tanjalle kiitokset kutsusta luennoimaan teille. Ja pari käytännön juttua, eli luento tosiaan nauhoitetaan ja tämä tallenne on katsottavissa tuonne 20. maaliskuuta saakka. Linkki tulee sitten sähköpostissa perässä kaikille ilmoittautuneille ja siitä sitten vielä muistuttaisin, että tallenne on vaan tosiaan ilmoittautuneiden käyttöön, joten ei jaeta sitä sitten eteenpäin. Ja mut saa luennon aikana keskeyttää koska vaan, jos tulee kysymyksiä, varsinkin nyt kun meillä on aika maltillinen määrä porukkaa paikalla, niin voidaan ihan mainiosti käydä niitä kysymyksiä läpi sitä mukaan, kun niitä ilmeneekin. Voi tietenkin kirjoittaa tuonne chattiinkin ja sieltä sitten katsotaan lopuksi, että mä en tässä näe kesken esityksen, jos chattiin joku jotain kirjoittaa, niin voi ihan vaan avata mikin ja sanoakin. Mutta Tanjalle ei varmaan ollut lisättävää tässä vaiheessa, niin voidaan mennä eteenpäin ja tosiaan, jos siellä sitten hoidatte ne, jos tulee linjoille uusia ihmisiä, niin voi päästää sisään vaan. Eli mun nimi on tosiaan Eeva Heikkerö ja mun koirahistoria on semmoinen, että mulla on ollut koiria vuodesta 1997 ja 2010 tuli ensimmäinen Berhandin koira itselleni ja niitä on ollut 3 yhteensä, mutta tällä hetkellä ei nyt ole vielä tai enää ja vielä, mutta olen harrastanut eri lajeja, eli rallitoko, näyttelyitä, noseworkia ja sitten nyt viimeisimpänä niin vinttikoiran lajeja. Ja kilpailuviettiä löytyy itseltäni myös sen verran, että melkein näissä kaikissa lajeissa olen myös kisannutkin. Ja melkein kaikissa näissä olen myös kouluttanut, vetänyt koulutuksia ja myös näiden lisäksi on ihan semmoisia pentukursseja ja arkitottelevaisuuskoulutusta on myös valmentanut. Ja tosiaan jo ensimmäisen koiran aikana kouluttauduin silloin tokokoulutusohjaajaksi joskus 90-luvun lopussa. Silloin tietenkin oli vähän kaikki erilaista, että lajissa kuin lajissa jonkun verran asiat muuttuu, mutta semmoinen koirahistoria ja sitten koulutuksesta sen verran, että mä oon tosiaan Tampereen koirahierojakoulusta valmistunut 2023 urheilukoirahierojaksi ja sitten 2024 koirahierojaksi, eli semmoinen pidempi rupeama siihen vielä ja nyt sitten tällä hetkellä opiskelen funktionaalisessa eläinterapiakeskuksessa eläinten osteopaattiseksi manuaaliterapeutiksi. Siitä aion valmistua tuolla 2026, eli suurin piirtein 1,5 vuotta jäljellä on sitä vielä ja se on tuommoinen 3,5 vuoden koulu. Ja sen lisäksi mä oon ollut aina jonkun verran kiinnostunut noista niin kuin koirien käyttäytymisasioista ja luonneasioista, niin kävin tuollaisenkin kurssin 21 kuin Nordic Education Centerissä, niin joka sitten keskittyi niin kuin koiran käyttäytymiseen ja kommunikointiin ja ongelmakäyttäytymiseen. Muuta juttuja. Yhdistystoiminnassa on ollut aika aktiivisesti mukana vuosikausia, eli rotuyhdistyksissä on ollut Berhandikoirayhdistyksessäkin monta vuotta ja Tanjan kanssa tehtiin lehteäkin varmaan 2 vuotta silloin aikanaan ja sen lisäksi nyt on ollut Irlannin susikoirayhdistyksessä ja sitten tällaisessa meidän riihimäkeläisessä tässä paikallisessa monilajiseurassa niin on ollut vuosikausia mukana, mutta että semmoinen yhdistyshistoriakin ja sitten meillä asuu tässä taloudessa niin maatiaiskissa ja sitten tämä koira, mikä tuossa kuvassa näkyykin, eli rotipoika, joka on siis Irlannin susikoira. Ja sen kanssa harrastellaan noita vinttikoiran lajeja, eli vieheen perässä juoksua. Hausjärvellä asustelen. Aina kun joku kysyy, niin sanon jostain syystä olevani riihimäkeläinen, mutta oikeasti kyllä niin kuin Hausjärven puolella ja asun tämmöisessä vanhassa kansakoulukiinteistössä, jossa sitten mun noi hierontatilatkin on. Ja koirahierontayritystä pidän tuolla Kurento-toiminimellä, joka logo näkyykin tuolla alanurkassa. Mutta jos mennään, kuulinkin, että siellä on kuulunut piipatuksia niin, että on tullut porukkaa lisää, se on hyvä, on kaikki päässyt sisään, niin mä jatkan tästä seuraavalle sivulle, eli mikä on meidän tämän illan agenda, eli mitä käydään tässä luennolla läpi, niin aloitetaan tuosta, että miten tunnistetaan
että sillä omalla koiralla on hieronnan tarvetta ja vähän niitä kuormitustekijöitä, yksilöllisiä, koirakohtaisia ja sitten niitä lajin aiheuttamia kuormitustekijöitä. Sitten vähän käydään läpi koiran liikkumista, hieronnan vaikutuksia elimistöön, havainnointia, oman koiran tarkkailuja ja sitten vähän tunnustellaan, miten sitä omaa koiraa voi käydä kroppaa läpi ja miten sieltä huomataan sitten erilaisia asioita. Ja sitten, että millä lailla voi totuttaa sitä koiraa hierontaan. Kaikki ei ole kuitenkaan ihan heti ekasta kerrasta niin siihen tottuneita. Ja sitten lopussa niin käydään sitten vielä läpi vähän noita, että mitä kaikki voi tehdä sitten itse kotona, eli hierontavinkit kotiin. Mutta aloitetaan tuosta, että mitkä kaikki asiat aiheuttaa ongelmia siellä koiran kehossa ja minkälaisia niitä on. Eli kun koiraa rasitetaan, niin sen lihaksistoon muodostuu maitohappoa, niin kuin meillä ihmisilläkin, ja muita kuona-aineita, jotka normaalisti poistuu ihan normaalisti aineenvaihdunnan kautta. Mutta sitten jos niitä kuona-aineita jää sinne lihakseen, niin ne alkaa tukkimaan aineenvaihduntaa ja ne tukkii verenkiertoa, minkä seurauksena sitten niitä kuona-aineita jää kroppaan vielä enemmän. Ja sen myötä lihaksen voimantuotto heikentyy, kestävyys heikentyy ja se lihas ei enää sit vahvistu, vaan sen sijaan käykin päinvastoin. Jos aloitetaan selästä, siellä on aika usein lihaskireyksen aiheuttamia häiriöitä ja selän lihaksisto voi jumiutua hirveän monestakin eri asiasta, mutta esimerkiksi vääränlaisesta tai liiallisesta rasituksesta tai huonoista varusteista tai koira esimerkiksi vetää hihnassa tai että valjaat ei istu kunnolla tai vaikka liukastumisen seurauksena. Ja sitten kun selän lihakset pysyy jännittyneinä ja se tilanne jatkuu, niin normaali jousto alkaa rajoittumaan ja se voi sitten aiheuttaa sinne rankaankin jo nikamalukkoja. Eli sen seurauksena niin on tärkeää niin kuin huomata nämä asiat ja puuttua sitten silleen, että ei mennä niin kuin noin pitkälle. Ja jos tosiaan rankaan tulee sitten jo nikamalukkoja, niin sen seurauksena selän alue voi alkaa vielä enemmän jäykistymään ja sitten jossain kohti rupeaa hermoviestintä jo ärsyyntymään. Eli sit koira onkin jo jonkunmoisessa pulassa. Keskushermoston viestintähän kulkee siellä selkäytimessä ja esimerkiksi viimeisten rintanikamien alueelta lähtee hermotus ohutsuolistoon ja jos sillä alueella esimerkiksi on niitä hermoviestinnän häiriöitä, niin ne voi aiheuttaa ongelmia ihan ohutsuolen toiminnassa ja häiritä jopa niin kuin sitten ravinnon imeytymistä. Ja ravinnon imeytymisellähän on sitten suuri merkitys monen muuhunkin asiaan, mutta myös siihen lihaksiston ja kudosten kuntoon. No juomisesta perhondikoirat juo yleisesti varmaan aika hyvin, kun vertaa, että on semmoisia rotuja, joilla oikeasti niin kuin joutuu sitten juottamaan tai että juominen on tosi niukkaa noin muuten, mutta että yleisenä semmoisena nyrkkisääntönä koiran tulee juoda päivittäin noin 0,5 desiä per elopainokilo. Ja siitä voi sitten jokainen laskea, että kuinka paljon se oman koiran veden tarve on. Sitten se vähän tietenkin riippuu siitä, että kuinka aktiivinen se koira on tai että onko kesä vai talvi ja kuinka paljon sitä rasitetaan, mutta noin niin kuin nyrkkisääntönä. Ja mä oon itsekin aikaisemmin neuvonut vähän, että ruoanjoukkoon, että jos antaa vaikka nappulaa tai muutenkin, niin että ruoanjoukkoon kun lisää niin kuin vettä, niin saa sitten semmoisen huononkin koiran juomaan enemmän, mutta tässä kohtaa, niin kuin, että se ei oikeastaan ole välttämättä hyvä idea sitten kuitenkaan, koska jos ruoanjoukkoon lisää ison määrän vettä, niin se sitten taas laimentaa niitä mahahappoja ja voi estää sitten ruoan imeytymistä. Ja samahan pätee ihmiseen, eli nykyään neuvotaan, että olisi hyvä juoda esimerkiksi puoli tuntia tai tunti ennen ruokailua, mutta ei niinkään sitten ruoan kanssa. Ja kroppaa voi jumittaa myös, jos koiraa esimerkiksi rasitetaan toistuvasti niin, että se ei saa lepoa riittävästi, tai että levon laatu on huonoa, tai sitten koiralla on liikaa esimerkiksi stressiä. Vaan vähän vettä. Ja yksipuolinen liikunta on paha, eli jos vaikka mennään pelkkää kävelylenkkiä aina hihnassa ja ehkä jopa pelkällä asfaltilla vaan, niin se kyllä sitten jumittaa. Ja kun koira on jumissa, niin se usein lakkaa venyttelemästä tai venyttelee tosi vähän. Ja ongelmista kertoo myös, kun koira alkaa venyttelemään huomattavan paljon enemmän
Eli silloin kun, niin kuin, jos ajatellaan itsekin, että on hartiat jumissa, niin sitä tekee mieli venytellä enemmän, että sekin voi kertoa sitten jo ongelmista. No, takaosan kiputiloissa koira jännittää jatkuvasti lihaksiaan ja seisoo jalat rungon alla. Ja se aiheuttaa sen, että sitten takaosan liikkeet rupeaa lyhenemään ja selkä menee köyryyn. Ja sen sitten omistaja huomaa yleensä viimeistään siinä, kun koira ei enää suostu esimerkiksi hyppäämään autoon tai ainakin rupeaa empimään niin kuin pientäkin hyppäämistä. Hihnassa vetämisestä sitten vielä, eli koirat, jotka vetää hihnassa, niin ne usein kärsii tuolta niin kuin etupään jännitystiloista, eli se kohdistuu monesti tuonne kaularangan ja lapojen alueille. Ja ne heijastuu sitten etujalkoihin ja etujalkojen liikkeisiin ja voi jopa saada sitten koiran ontumaankin. Ylipaino taas sitten rasittaa niveliä ja voi rajoittaa muutenkin liikeratoja ja aiheuttaa paljon yleensä muitakin sitten. Voi tulla aineenvaihdunnan häiriöitä esimerkiksi. Ja sitten on nuo elämän muut perusasiat, kuten astutus, tiineys ja synnytys, jotka on koiralle tosi rankkoja. Eli uros kannattaa viedä hierojalle heti astumisen jälkeen. Tietenkin kannattaa ehkä käyttää ennenkin, mutta astumisen jälkeen ja sitten taas narttu ennen astutusta. Eli tiineyden aikana ei enää sitten hierota. Se on kova urheilusuoritus molemmille, mutta että esimerkiksi uroksella on siinä selkälihakset ja takaraajojen lihakset hyvinkin kovilla astutuksessa ja lisäksi taas rintalihakset ja hauikset, kun ne pitää siitä nartusta kiinni. Ja sitten kun jäädään nalkkiin, niin siinä yleensä ollaan sitten pitkään ja hankalassa asennossa koirien kannalta niin paikallaan ja vieläpä yleensä ehkä aika kylmässä ja kosteessa ulkoilmassakin. Mutta mennään sitten eteenpäin, eli koiran liikuntaan, ja koirallehan tulisi tarjota mahdollisimman monipuolista liikuntaa. Koira on luotu liikkumaan ja sen on hyvä päästä liikkumaan myös vapaana. Eli pelkät remmilenkit ihmisen tahtiin ei riitä. Koira kuitenkin on jo niin perusliikunnaltaan ihmistä huomattavasti nopeampi. Koiran tuki- ja liikuntaelimistö vaatii omaehtoista liikkumista vaihtelevassa maastossa ihan pysyäkseen hyvässä kunnossa. Ja sitten kun se koira saa monipuolista liikkumista, niin se kehittää tasaisen lihaksiston itselleen, pitää ne lihakset vetreinä ja se myös vahvistaa luustoa. Ja nämä kaikki asiat kannattaa niin kuin ottaa huomioon jo ihan pennusta pitäen. Eli ei jäädä pennun kanssa vaan sinne tasaiselle kotipihalle, niin vaan sen kanssa jo heti kannattaa mennä pienestä pitäen metsään ja epätasaisille alustoille. Toi liian yksipuolinen liikkuminen rasittaa lihaksistoa enemmän sekä niveliä ja pidemmän päälle altistaa mahdollisesti niille tuki- ja liikuntaelin ongelmille. Puhumattakaan siitä, että se vetää kyllä helpommin sit lihaksistonkin jumiin. Ja liikuntahan vaikuttaa myös paljon suolen toimintaan, eli liikunta lisää juurikin niiden kuona-aineiden poistumista sieltä kehosta. Ja fyysisten juttujen lisäksi niin luonnosliikkuminen tekee hyvää myös kyllä psyykkisellekin hyvinvoinnille, meidän omistajienkin psyykkiselle hyvinvoinnille. Ja liikkumisen tulisi myös olla aika säännöllistä, koska jos se koira makaa sen työviikon, ihan lyhyet lenkit vaan tehdään ja sitten viikonloppuna lähdetään hurjan pitkälle vaellukselle tai jotain muuta semmoista, niin varmaan saadaan kyllä herkemmin sitten se kroppa jumiin. Kuormitustekijöihin, eli jokaisella koiraharrastuslajillakin on jo omat vaikutuksensa koiran kroppaan ja sen kuormittumiseen. Ja sen koiran yksilölliset ominaisuudet ja sen koirayksilön lihaskunta vaikuttaa siihen, kuinka kuormittavaa se sen harrastama laji juuri sen koiran fysiikalle on. Harjoittelulla ja fyysisellä kunnon kehittämisellä voidaan vaikuttaa sen koiran kuormittumiseen, mutta vaan sen kyseisen koiran rakenteen ja fysiikan sallimissa rajoissa. Eli esimerkiksi kulmauksia ei saada lisää, vaikka kuinka treenataan lihaksia, mutta sitten taas huonojen kulmausten koiran kuormittavuus vähenee kyllä, jos sen lihaskunto on hyvä. Ja ylipainosta jo sanoinkin tuossa, mutta että se tosiaan kuormittaa niveliä ja koko kroppaa melkoisen paljon, ja lihashuollolla on tärkeä merkitys sitten kaikkien näiden erilaisten kuormitusten purkuun.
No sitten katsotaan vähän näitä kuormitustekijöitä eri harrastuslajeissa. Mä nyt tähän listasin vaan ihan muutaman, josta tiedän, että perhondikoira harrastajissa on näiden harrastajia, mutta tietenkin voi olla myös muita. Mutta toko ja rallitoko, niin näihin kuuluu tietty paljon seuraamista, joka on yleensä toispuoleista. Poikkeuksena tietty on nyt sitten tullut nuo rallitoko ylemmät luokat, tai on vissiin jo kyllä muutaman vuoden ollutkin, mutta se usein sit voi kuormittaa niskaa ja etupäätä. Ja sitten tietenkin hyviäkin juttuja esimerkiksi näissä on, että tiukat käännökset lähes paikallaan edellyttää hyvää takapään käyttöä, hyvää koordinaatiota, ja niitä kun treenataan, niin se tietenkin on ihan positiivistakin stressiä sinne koiran kroppaan. Sitten kuormitusta tulee noista noudoista myös ja hypyistä, nopeista pysäytyksistä ja vaikka tötteröiden kierroista ja tämmöisistä. Ja sitten taas noseworkista ja tuosta koiratanssista mulla ei ole oikeastaan mitään kokemusta, mutta näissä voisin ajatella just, että noseworkia nyt olen harrastanutkin, niin siellä on kurkottamisia ja kiipeilyjä, mitkä on varmasti ihan hyvääkin, ja sitten koiratanssissa varmaan on just sellaisia, mitkä tekee sitten taas notkeudella ja tasapainolla ja niille syville lihaksille hyvääkin. Et sen voisin kuvitella, että koiratanssissakin sitten taas niin hyvä lämmittely on hyvin tärkeää, että ollaan sitten vetreitä, kun mennään sinne kehään. Vesipelastus, muutamia harrastajia taitaa olla perhondikoiraporukassa. Kuormitus yläniskaan on usein toispuoleista, kun koira tuppaa sitten aina kääntymään samaan suuntaan. Tietenkin sitäkin voidaan opettaa, mutta usein se menee niin, että luonnollisesti on jompikumpi suunta, mihin se koira luonnollisesti kääntyy, ja silloin se tietty hakee myös esimerkiksi veneen köyden siltä samalta puolelta tai samaan suuntaan kääntyen, kiertää hukkuvan samaan suuntaan ja niin edelleen. Ja siinä tarkkaillen voi huomata, että jos koiran uintiasento muuttuu tai se esimerkiksi hidastuu, niin voi kertoa ongelmista esimerkiksi lannealueella. Ja vepen kuormitus on sitten vielä tuo kylmä vesi, niin se vaikuttaa lihaksistoon ja se voi olla aika rankka, että vedetään siellä rankka suoritus vedessä ja kylmässä vedessä ja sitten mahdollisesti vielä kylmässä kelissä, kun tullaan sieltä märkänä pois. Ja suoritukset voi olla muutenkin fyysisesti rankkoja riippuen esimerkiksi sen hukkuvan eli pelastettavan tai sen hinattavan veneen koosta ja painosta tai sitten ihan sääolosuhteistakin riippuen. Ja siinä kuormittaa vielä sitten se, että treeneissä ja kokeissa, niin kuin ehkä joissakin muissakin lajeissa, niin koirat odottelee liikkeiden välit ehkä autossa siellä paikallaan, joten on tärkeää se lämmittely ja jäähdyttely sitten ennen suoritusta ja niiden eri liikkeiden välissä. Ja sitten on vielä tuo näyttelyt. Varmasti eniten harrastajia sillä saralla on, niin sielläkin koiran pitäisi esiintyä pitkiä aikoja välillä niin monelle rodulle aika epätyypillisessä ryhdissä seisten, paikallaan seisten ja liikkeessä ravaten. Jotkut esitetään vielä niin kuin pää ylvästi pystyssä, vaikka niin kuin esimerkiksi perhondikoiralla, joka on ravityypin koira, niin pää on normaalisti siellä kropan jatkeena alhaalla, mutta tietenkin on sitten sellaisia rotuja, joiden pää on ravatessa esimerkiksi ylhäällä, niin kuin jotkut vinttikoirat, mutta nykyään taitaa varmaan olla niin, että monesti kyllä koira juoksee sellaisessa asennossa, mikä on sille luonnollista. Mutta jos koira on jumissa, niin esimerkiksi toi seisomisposeraus, niin se voi seistäkin takarajat siellä aika rungon alla, tai sitten se liikkuu lyhyellä askeleella, ja ne tämmöiset vaikuttaa heti siihen arvosanaan kyllä. Et varsinkin jos haluaa menestyä siellä isoissa kehissä, niin kannattaa siitä lihaskunnosta ja lihashuollosta pitää huolta. Ja lämmittely on myös näyttelytoiminnassa niin kuin olennaista, että se koira on vetreä sitten, kun mennään kehään, eikä niin, että se otetaan suoraan häkistä. Että se ei silloin liiku niin edukseen kuin semmoinen lämmitelty koira. No sitten mennään vielä vähän liikkeeseen, eli kuten sanotaan, liike on lääkettä, ja näinhän se on. Eli ja niistä ehkä ravi on juurikin parasta liikettä esimerkiksi verryttelyyn, kuntoutukseen, lämmittelyyn, palautteluun, eli jäähdyttelyyn. Ravissa nivelet saa hyvää jumppaa,
Siinä nimenomaan ristikkäiset jalat tekee aina työtä yhtä aikaa. Ravi on hyvin vakaa askellaji, eli tasapainon kannalta koiralle helppo. Sen ei tarvitse päällä tai hännällä tasapainotella liikkeitä, niin kuin esimerkiksi laukassa monesti on. Että siinä mielessä niin kuin hyvin semmoinen kuntouttava liike ja vetreyttävä liike. Eri lihaksiin muuten vaikuttavia tosi tehokkaita liikuntamuotoja ja myös vaihtelevuutta tuovia liikuntamuotoja olisi esimerkiksi umpihangessa kävely tai juokseminen, uinti tai vedessä kahlailu ja sitten ihan metsä tai muu semmoinen vaihteleva tai vaikka ihan vähän upottavakin maasto. Ja sitten tietenkin ylä- ja alamäet tai risukot, eli esimerkiksi niin mennään pois polulta, että joudutaan nostelemaan vähän niitä jalkoja. Ja tähän vielä lisään, että monesti semmoinen hyvä kuntouttava liikunta voi olla myös se, että ihan hihnassa hitaasti kävellään risukossa. Eli jos päästetään se koira irti tuolla mettässä, niin se saattaa, tai ennemmin niin kuin juoksee, niin samaa hyötyä ei siitä välttämättä saa, kuin sitten taas, että mennään ihan hihnassa, vaikka me tässä umpimettässä, niin kävellen siellä haastavassa maastossa. Ja ennen kuin lähdetään semmoiseen umpihankeen tai pyörälenkille vaikkapa, niin täytyy muistaa se hyvä lämmittely, jotta sitten vältytään venähdyksiltä tai muilta vammoilta. Eli ja samoin sitten sen rankasuorituksen jälkeen palauttava rauhallinen kävelylenkki on tärkeää, että saadaan ne maitohapot sitten poistumaan sieltä lihaksistosta. Eli jos mennään koirapuistoon tai vaikka on sovittu koiratreffit johonkin pellon laidalle, niin voisi olla hyvä ajatus esimerkiksi jättää auto kilometrin parin päähän ja tehdäkin sille, että kävellään sinne ennen kuin pääsee koirat hulluna riehumaan. Ja sitten samalla hoituu sitten se jäähdyttelylenkkikin, että kävellään rauhallisesti takaisin sinne autolle. Juoksemalla ei voi treenata taas sitten kaikkia kehon osa-alueita, eli niitä asentoa ylläpitäviä syviä tukilihaksia treenataan esimerkiksi tasapainomatolla tai dopolla. Mutta tämmöistä treeniä syviin tukilihaksiin saadaan ihan vahingossakin esimerkiksi metsässä kivien ja kantojen päälle kiipeäminen tai vaikka puurunkojen päällä tasapainoilu. Ja kun mettässä muutenkin kulkee ja katselee vähän sillä silmällä, niin sieltä löytyy yllättävänkin paljon kaikkia erilaisia juttuja, mitä kannattaa kokeilla ja mistä kannattaa kulkea. Että sitä jotenkin luonnollisesti aina pyrkii menemään sieltä, mistä on helpointa ja polkuja pitkin, mutta joskus kannattaisi ihan tietoisesti kokeilla mennä niin kuin, tehdä päinvastoin ja kiivetä niiden kaatuneiden puurunkojen yli ja painella siellä pöpelikössä. Kun keho pääsee menemään sitten virheasentoon, eli kun tulee jume ja kroppa menee vähän virheasentoon, niin se rupeaa se kroppa tottumaan siihen virheasentoon ja sitten taas lihaskalvot mukautuu siihen, mikä asento on. Eli jos koiralla rupeaa olemaan virheasentoon, niin lihaskalvotkin mukautuu siihen virheasentoon. Niin se kestää aikansa tottua sitten uuteen korjattuun asentoon. Ja tässä tämä liikunta on hyvin tärkeässä asemassa. Eli sitten kun koira on hierottu läpi ja korjattu kroppaa sinne oikeaan suuntaan, niin liikunta on se, millä sitten saadaan ne kudokset muuttumaan ja tukemaan sitä oikeaa asentoa. Ja sen takia se liikunta onkin sitten kuntoutuksessa ihan A ja O. No, puutteellisesta liikehallinnasta se lisää rasitusvammoja, se lisää loukkaantumisriskiä ja liikehallintaa heikentää myös monet sairaudet, ylipaino, liikunnallinen passiivisuus ja iän myötä heikkenee joka tapauksessa erityisesti nuo nopeus- ja ketteryysominaisuudet. Mutta fyysisesti aktiivisten koirien reaktionopeus on iästä riippumatta parempi kuin niiden vähän liikkuvien koirien. Ja sitten taas kävely, hölkkä tai uinti ei ole sellaisia liikuntamuotoja, että ne kehittäisi niinkään sitä liikehallintaa, vaikka ne kehittääkin sitten taas lihaskuntoa kyllä. Mutta että semmoinen vapaana ulkoilu, toisen koiran kanssa leikkiminen, spurtit, nopeat käännökset ja palloleikit ja muut semmoiset, niin ne on ne, mitkä kehittää sitten sitä liikehallintaa. Niin saadaan monipuolista treeniä koiralle ja liikuntaa. No sitten katsotaan vähän, että mitä hieronta tekee, niin se tietenkin ensinnäkin hellii koiran kehoa ja mieltä ja pitää paikat vetreinä. Hieronta lisää lihasten ja lihaskalvojen elastisuutta
ja sitä myöten myöskin vähentää revähdysten ja muiden semmoisen vammojen syntymisen riskiä. Eli semmoinen lihas, joka on tukkonen ja kireä, on huomattavasti alttiimpi loukkaantumiselle myös. Hieronta parantaa lihasten liikelaajuutta, saadaan askelpituutta enemmän, vilkastuttaa aineenvaihduntaa, tehostaa verenkiertoa, tehostaa hapenottokykyä, laskee turvotuksia ja nopeuttaa kuona-aineiden poistumista kehosta. Tehostaa kovista urheilusuorituksista palautumista. Ja sitten edesauttaa kudosten rasituskestävyyttä, eli koira jaksaa sitten rasitustakin paremmin kuin silloin lihakset huollettu. Tehostaa toipumista, jos siellä on kehossa ongelmatiloja. Pehmentää ja vähentää arpikudoskiinnikkeitä, eli hieronnalla voidaan ihan tehostaa leikkausarpienkin paranemista ja venähdyksistä muodostuvan arpikudoksen paranemista myöskin. Vähentää stressiä. Ja poistaa sitten henkisten jännitystilojen ohella myös niitä fyysisiä jännitystiloja, jotka sitten hoitamattomina voisi johtaa kehon virheasentoihin. Eli niin kuin just sanoin äsken, että ne lihaksia kun ympäröi sidekudoskalvot eli faskiat, niin tosiaan jos koiran keho menee virheasentoon, niin faskiat rupeaa tukemaan sitä virheasentoa, jolloin siitä tosiaan voi olla muutenkin vaikea jo ilman apua päästä palaamaan siihen niin sanottuun nollatilaan. Ja kun koiralla on virheasentoja, niin se voi johtaa jopa sitten liikuntahaluttomuuteen. Koira ei halua enää vaikka hypätä autoon tai empii hakee paikkaa, mistä hypätä sohvalle. Ei lähde mukaan muiden koirien leikkeihin eikä oikein innostu lenkkeilystäkään. Et silloin jos mietitään, että on koira, joka me ajatellaan, että jääräpäisenä vaan tönöttää siellä pihalla eikä oikein haluaisi lähteä lenkillekään, niin se voi olla, että sitten olisi aika käydä vaikka katsomassa, että mikä sen lihashuollon tarve on. Eli normaali terve koira liikkuu aina mielellään. No sitten kivusta johtuvia käytösmuutoksia voi tulla myöskin virheasennon seurauksena, eli koira ärähtää herkemmin sille koirakaverille tai on kiukkusempi ruokakupilla tai niin poispäin. Hieronta lisää mielihyvähormonin eli tuon oksitosiinin eritystä, eli koiran keho rupeaa tuottamaan oksitosiinia, niin kuin ihmiselläkin on, että kun hierontaan menee. Hieronta ei ole tarpeen ainoastaan siis toipilaille tai aktiivisille urheilukoirille, vaan ihan merkittävää apua myös esimerkiksi hihnossa vetäville koirille tai vanhemmille koirille tai asfaltilla lenkkeileville koirille. Tai sitten jos on jotain rakennevirheitä tai tosiaan niitä virheasennoista, tai myös ihan vain stressiä tai käytösongelmia, niin oikeastaan kaikki koirat, niin kuin me ihmisetkin tietenkin siitä hieronnasta kyllä niin kuin hyödyttäisi. Ja mun hierontapöydälle ei ole vielä tullut koiraa, jolle ei olisi ollenkaan kireyksiä, mutta veikkaan, että aika moni varmaan sanoo samaa ja varmaan sama meillä ihmisilläkin on, että vaikka tuntuu, ettei mikään paikka kolota ja ihan petreältä tuntuu olo, niin varmasti jos mennään johonkin hierojalle, niin sieltä kyllä kireitä paikkoja sitten kuitenkin aina löytyy. Eli ei tarvi olla koiran ihan silmin nähden jumissa tullessaan hierontaan. Ja useimmat koirat kyllä niin kuin tykkää hierottavana olemisesta, että ainakin kunhan ovat hiukan tottuneet käsittelyyn, niin se edesauttaa sitä kyllä. No sitten miten usein hierotaan tai milloin hierotaan, tätä jotkut kysyy tai joskus tulee kysymyksiä. Eli semmoinen peruskotikoira, joka saa monipuolista liikuntaa, eli myös vapaana metsässä ja vaihtelevassa maastossa, ei ole kauhean kovia urheilusuorituksia äärirajoilla eikä oikeastaan erityisiä rakenneongelmia tai mitään näkyviä jumeja, niin pari kertaa vuodessakin voi riittää. Eihän kaikkia koiria hierota tietenkään, eikä meitä ihmisiäkään kaikkia hierota ja ihan hengissä silti pysytään. Mutta sitten jos on ongelmia, nivelongelmia esimerkiksi tai selkävaivoja tai on nivelrikkoa tai vanha koira, niin voi olla hyvä hieroa esimerkiksi kuukauden parin välein. Ja myöskin silloin, jos on rakenneongelmia koirilla, jotka sitten, tai semmoisia rakenneongelmia, jotka vetää sitä kroppaa virheasentoon, niin vaatii vähän useammin avaavaa hoitoa sitten. Tai sitten jos koira loukkaantuu tai sitten jos se on hyvin tukossa, niin voi tarvita ensin muutaman avaavamman hieronnan sarjan, esim. Ihan parinkin viikon välein.
jotta päästään sitten vaikuttamaan sinne syvempiin kudoksiin sen jälkeen. Koska yhdellä kerralla ei voida hieroa monta tuntia, että sitten täytyy, jos on tosi tukossa, niin se täytyy ottaa sillä vähän kerroskerrokselta sitten. Ihan pienille pennuille ei tehdä lihashierontaa varsinaisesti, mutta lihaskalvoja voidaan avata, niin sitten vältytään mahdollisimman varhain niiltä mahdollisilta virheasennoilta, joita esimerkiksi synnytyksestä voi olla jo aiheutunut. Eli esimerkiksi, mulla on ollut yksi pentue, perhondikoirapentue, ja se on sillä hyvä esimerkki tähän, kun 8 pentua, joista sitten 5 niitä syntyi ensin ihan luonnollisesti ja sitten loput tuli keisarileikkauksella, niin meillä kävi sitten, ne oli varmaan jotain 6-viikkoisia suurin piirtein, kun kävi sitten hieroja niiden kalvot käsittelemässä ja tehtiin silleen, että tämä hieroja laittoi itse ylös kaikki muistiinpanot, ei ollut puhetta etukäteen, että kuka pentu on syntynyt mitenkin, ja sitten verrattiin lopuksi, että mitkä kireydet oli missäkin pennussa, niin ne oli ihan suoraan verrannollisia siihen, että missä asennossa ne koirat oli syntynyt, ja oliko ne tullut luonnollisesti vai keisarileikattu sieltä ulos, niin synnytyksestä voi aiheutua tosiaan jo semmoisia kireyksiä, mitkä kannattaa avata mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, niin pääsee kasvamaan pentu sitten hyvänä ylös. No urheilevat koirat hierotaan säännöllisemmin, eli harjoittelu- ja kisakauden mukaan ja sitten mahdollisten loukkaantumisten, jos semmoisia tulee. No hieronnan jälkeen osa koirista voi olla raukeita tai väsyneitä tai jopa jäykkiäkin, ja toiset sitten taas on ylienergisiä. Et se vaihtelee ihan yksilöittäin. Mutta kun aineenvaihdunta lähtee siinä hieronnassa liikkeelle, niin ainakin yleensä koira todennäköisesti juo enemmän hieronnan jälkeen, eli sen myötä myös täytyy sit päästä enemmän tarpeilleen sitten semmoisena päivänä. Ja pari lepopäivää riippuen hieronnan tasosta, mutta pari lepopäivää on hyvä koiralle sitten hieronnan jälkeen suoda. Ja muutama päivä siinä voi mennä ennen kuin tulokset näkyy liikkeessä, mutta kyllä yleensä koira on heti jo silmin nähden vetreämpi hieronnan jälkeen. Mutta muutama päivä kannattaa jättää siihen, että ei esimerkiksi jos on joku tärkeä näyttely tulossa, niin ei kannata jättää hierontaa edelliseen iltaan, vaan nimenomaan muutama päivä aikaisemmin tai vaikka viikko aikaisemmin, niin hoitaa sitten se jo kuntoon. Milloin ei hierota, niin tulehdukset, infektiot, virus, bakteeri, sieniperäiset, eli tulehdus tai hieronta voi yllyttää sitä tulehdusta leviämään, niin sen takia niitä ei hierota. Hotspotit, ientulehdukset tai sitten jos koira on kuumeinen, niin ei hierota. Ja tietenkin aina sitten on hyvä tuntea se oman koiran normaali lämpö, niin tiedetään milloin se on vaikka kuumeinen. Tiineyden aikana ei hierota, eli niin kuin tuolla aiemmin sanoin, että on hyvä narttukoirakin hieroa ennen astutusta, koska hieronta aiheuttaa sitä tai lisää sitä oksitosiinin määrää kropassa, niin se voi, jos huono tuuri käy, niin se voi olla niin voimakas, että se käynnistää ennenaikaisen synnytyksen, niin sen takia hieronnan aikana, tai tiineyden aikana ei hierota. No sitten tietenkin akuutit traumat ja avohaavat, murtumat, revähdykset, jännevauriot, tämmöiset näin, niin on myös esteitä hieronnalle, mutta sitten ne taas on sellaisia, että kun se koira on niin siitä akuutista hetkestä parantunut sen verran, että on vaikka haavat mennyt kunnolla umpeen niin sitten on kyllä hyvä hieroa, koska sitten tuommoisen toipumisen aikana niin se liikunta koiralla on todennäköisesti epätasapainossa niin, että se voi aiheuttaa kyllä sitten kroppaan jumitiloja. Sitten on sellaisia juttuja, mitä ei suositella, että hierotaan, mutta voidaan hieroa, jos on akuutti tarve, niin on esimerkiksi juoksuaika. Että sitä suositellaan, että ei hierota juoksuajan aikana. Verenvuoto lisääntyy hieronnassa yleensä ja se voi olla koiralle epämukava, ihan vaan epämukava tilanne hieroa. Sitten on sydänsairaudet, on semmoisia, eli hieronnan myötä kun aineenvaihdunta ja verenkierto vilkastuu, niin se voi tehdä sydämelle kovemman rasituksen. Mutta siinä taas täytyy sitten omistajan arvioida ne hyödyt ja haitat, eli jos koira vaikka on niin pahasti jumiset silloin, että se on vähän niin kuin kipeä tai muuta, niin mitkä on ne hyödyt ja haitat. Ja sitten ottaen huomioon myös se, että kuinka lievä tai vakava se sydänsairauden taso on.
Ja sitten esimerkiksi pahanlaatuiset kasvaimet on sellaisia, että hieronta, niin kuin tulehdustakin se voi yllyttää leviämään, niin se voi myös yllyttää esimerkiksi syöpää leviämään ja aikaistaa sitten sen viimeisen päivän tuloa. Mutta se on taas omistajan arvioitava siinä edut ja haitat, eli jos hieronnalla pystyy olennaisesti vaikka parantaa sen koiran elämänlaatua ja lievittää kipua, niin se voi joskus mennä sitten kuitenkin edelle, tai toivottavasti meneekin sillä lailla, että vaikka se loppuelämä olisi vähän lyhyempi, niin jos se on huomattavasti parempi, niin se täytyy sitten omistajan arvioida. No sitten päästään havainnointiin, eli mistä tietää, että koiralla on lihaskireyksiä, koska eläinhän pyrkii peittämään ne heikkoudet eikä näytä sitä sitten. Susilaumassakin se heikko jäsen uhkaa koko lauman selviytymistä, niin se jätetään ulkopuolelle ja koirakin peittelee aika paljon. Ja sitten toinen asia on se, että oma silmä tottuu, kun sitä omaa koiraa näkee joka päivä ja sen takia on myös vaikea välillä nähdä siitä omasta koirasta merkkejä kireyksistä. Mutta kaikki me varmasti havainnoidaan omaa koiraa ihan jo tiedostamattakin, mutta että se on hyvä havainnoida ihan välillä sillä tietoisesti, niin ehkä sitä voi välillä huomata, että paremmin sitten, että jos sen käytöksessä tai liikkeissä tapahtuu jotain muutoksia, koska ne muutokset on yleensä merkki, että jotain probleemia siellä voi olla. Mutta käydään tässä läpi muutamia juttuja, mitä siitä omasta koirasta kannattaa katsoa. Eli havainnointi, kun koira seisoo. Eli silloin, kun koira saa itse pysähtyä sille luonnolliseen asentoon, eli sitä ei millään lailla asetella mitenkään, ja hihna on irti tai löysällä, niin katsotaan. Päätelmiä ei voida tehdä yhdestä satunnaisesta asennosta, mutta usein nämä jutut toistuu, eli voidaan pysäyttää koira vaikka muutaman kerran peräkkäin ja katsoa, että millaiseen asentoon se asettuu seisomaan. Eli onko esimerkiksi etu- ja takaraajojen varpaat samoilla kohdilla? Jääkö jokin raaja aina taaemmas kuin toinen? Onko tasapaino tasaisesti vasemmalla ja oikealla edessä takana? Mikä on pään asento? Seisooko koira takajalat rungon alla esimerkiksi? Eli silloin, kun kaikki on kunnossa, koiran takaraajat on seistessä rungon ulkopuolella, niin kuin tuossa alemmassa oikeanpuolimmaisessa kuvassa. Ja jos koiralla on kireyksiä siellä takapään alueella, niin sen takaosan ryhdikkään asennon ylläpitäminen ei enää välttämättä onnistukaan, vaan silloin koira siirtää takajalat rungon alle. Se saa sitten alaselän vähän pyöristymään ja selkälinja muuttuu. Se on aika yleistä. Varmaan moni on jo ehtinyt tässä slaidilla miettimäänkin, että näistä kahdesta kuvasta niin toi vasemmanpuoleinen kuva on vähän semmoinen, missä koira seisoo takaraajat vähän rungon alla, vaikka on muuten kyllä hienon näköinen. Mutta tosiaan, kun huomaa jotain normaalista poikkeavaa, niin kannattaa kirjata ne huomiot itselleenkin jo ylös, niin muistaa sitten, tai pystyy enemmän sitten seuraamaan kanssa, että miten se homma etenee. No sitten jatketaan havainnointia vähän, eli niin kuin tuolla oli puhe aikaisemminkin, että venyttely kertoo koirasta paljon, eli terve koira venyttelee itseään useita kertoja päivässä, eli yleensä aina makulta noustessaan ainakin, niin koira venyttelee sekä etupään että takapään. Kuuluisi venytellä, jos kaikki on kunnossa. Onko venyttely vähentynyt, onko se lisääntynyt, koska just se lisääntynyt venyttely voi kertoa, että on jotain ongelmia. Toiset koirat on jo ihan pienestä saakka hyviä venyttelemään, jotkut ei juurikaan venyttele tai ei vaikka venyttele takapäätä ollenkaan tai etupäätä ollenkaan. Mutta jos koira vähentää olennaisesti venyttelyä, yleensä takapään venyttelyä on se, joka jää ensimmäisenä pois. Ja venyttelystä vielä semmoinen vinkki, että sitä voidaan saada hyvin lisättyä ja sen kestoakin voidaan saada hyvin kasvatettua ihan niinkin yksinkertaisesti, että ruvetaan kehumaan sitä koiraa venyttelemisestä. Itselläkin ainakin on jo niin takaraivossa, että aina kun mä näen, että mun koira tai aina kun mä näen, että mikä tahansa koira venyttelee, niin mä niin kuin automaattisesti siitä jo vähän sitten kehun. No nuoleeko koira itseään, nuoleeko se tassujaan, kirputteleeko? Etutassujen jatkuva nuoleminen ja niiden punotuskin ihan voi olla jo merkki monesta asiasta. Että se voi olla vaikka stressiä tai allergiaa tai närästystä tai vaikka hiivaakin, mutta myös aika usein se voi olla merkki kivusta, esimerkiksi nivelrikkoa kyynärissä tai etupään nivelissä.
tai sitten vaikka spondyloosia rintarangassa. Ja sitten taas takaraajan kirpotuksen tai nuolemisen selitys voi löytyä sieltä selästä, lanneselästä tai näin esimerkiksi juurikin spondyloosi vaikka lannenrangassa tai sitä nivelrikkoa siellä takaraajoissa. No sitten mietitään, että ravisteleeko se koira itseään koko kropan mitalta, eli ihan kuonosta hännänpäähän. Eli koirahan nyt ravistelee märkänä tietenkin, mutta myös usein jonkun jännän asian päätteeksi. Että vaikka kun tullaan autosta ulos tai lenkin päätteeksi, kun riisutaan valjaa tai panta. Mutta jos se ravistelu päättyy johonkin kohtaan, että se meneekin vaikka puolivälin kroppaan ja siinä kohti pysähtyy, niin se voi kertoa sit kireydestä siellä takapäässä. Ja sitten tuo käytös, onko ärtyisämpi muille koirille, eli se voi kertoa ongelmasta. Ja tietenkin, jos on syytä epäillä ihan, että koira on kipeä, että sillä on joku kipu, niin silloin on eläinlääkäri oikeampi osoite. Läähätteleekö koira enemmän, onko levoton, vaihtaako makuupaikkaa keskellä yötä. Nekin voi olla kipuilun merkkejä, mutta myös lihasjumi voi aiheuttaa semmoisen tukalan olon. Onko sfinksiasento symmetrinen, eli koira makaa mahallaan, kuten tässä kuvassa. Onko jalat yhtä koukussa, toinen ehkä edempänä tai vähemmän koukussa. Pystyykö olemaan sfinksiasennossa vai kellahtaako mielellään nopeasti kankulle tai jommalle kummalle lonkalle, ehkä jopa aina samalle lonkalle. On myös ihan hyvä miettiä. Kyljelleen käydessä, meneekö yleensä toiselle kyljelle vai meneekö ihan molemmille yhtä lailla vai vältteleekö toisen puolen kyljelle käymistä. Ja sitten istumisesta, kun istuu suoraan tasaisesti molemmille kankuille, niin kellahtaako siitä mielellään nopeasti jommalle kummalle lonkalle ja onko kenties aina juurikin samalle puolelle. Niin nämä on tämmöisiä asioita ja edelleen kannattaa kirjata ne poikkeamat ylös, että kummalla puolella oire olikaan ja muuta, että ennen kuin ne sitten pääsee unohtumaan. No sitten liikkeessä havainnointi. Eli esimerkiksi hyppääkö mielellään autoon, hyppääkö sohvalle, onko alkanut vähän empimään, hakemaan ponnistuspaikkaa. Eli semmoinen hetkenkin empiminen voi kertoa jumeista, jos aiemmin ei ole tarvinnut yhtään empiä. Uroksilla hyvä indikaatio, nostaako pissatessa molempia jalkoja yhtä usein, yhtä korkealle. Eli molemmat jalathan tekee tässä niin kuin töitä, kun uros menee pissalle, niissä on vain eri lihakset, eli toinen jalka varaa sen koko takaosan painon ja pitää yllä sen tasapainon, ja toinen sitten taas ojentuu sinne loitonnukseen. Eli siitäkin voi miettiä, että kummassa, että jos tulee jotain semmoisia eroja, niin kumpi oikeastaan on sitten se vaikeampi puoli sitten ehkä. Ja myös ulostaminen, kakkaamisasento, jos se näyttää jäykemmältä, niin että koira ei saa pyöristettyä selkää kunnolla tai jää aika ylös, niin se voi kertoa selän kireyksistä. Onko haluton liikkumaan, väsyykö helpommin, vältteleekö jotain tiettyä liikettä tai hidastaako, ontuuko, keventääkö. Ensimmäisenä voi tietenkin olla hyvä tarkistaa se tassu, ettei siellä ole varpaiden välissä jotain tai muuta. Mulla itsellä kävi kerran silleen, että metsässä rupesi koira pahasti ontumaan ja kerkesi jo säikähtää, mutta siellä olikin sitten männynkäpy jäänyt varpaiden väliin. Silloin merkitys myös, että ontuuko koira tai onko se jäykkä rasituksen jälkeen vai sitten sen rasituksen jälkeisen levon jälkeen. Eli usein, jos koira on rasituksen jälkeen jäykkä tai ontuu, niin vamma voi olla pehmytkudosperäinen tai esimerkiksi just kuona-aineista tukossa oleva lihaksisto, kun sitten taas liikunnan jälkeisen levon jälkeen niin voi kertoa esimerkiksi ihan nivelrikostakin. No pään ja niskan asento, kulkeeko koira pää alempana tai pystympänä kuin normaalisti. Eli ravissa ja laukassa pään kuuluukin laskea aika alas, mutta jos pää jää vaikka ylös, niin se voi kertoa sitten taas lavan alueen ongelmista. Ja häntä kertoo tietenkin paljon jo ihan mielialasta, että onko iloinen vai ei. Heiluttaako häntää toispuolisesti tai eikö enää nosta häntää yhtä ylös kuin normaalisti. Jos se häntä roikkuu alhaalla, niin voi olla merkki jostain vaivasta, koska semmoisella iloisella ja reippaalla koiralla on häntäkin iloinen. Eli tietenkin rakenteellisesta hännän asennosta riippuen että missä asennossa se on, mutta se hännästä näkyy kyllä se mielialakin sitten ihan hyvin. No sitten liikkeessä havainnointi. Eli eri askellajeissa
hitaassa kävelyvauhdissa, miten se kääntyy hitaassa kävelyvauhdissa. Ravi on askellajeista kaikkein taloudellisin ja myös paras pitämään se tosiaan sen kropan vetreänä. Eli ravissa selkä rentoutuu, selkä pysyy aika lailla suorana, lanneselkä pitenee ja vetristyy, kun se venyy. Tämän vastaava hyvä liikuntamuoto on muuten sitten uinti, eli siinä niin kuin tulee sama liike koiralle, se on niin kuin raviliike, mutta siellä vedessä ja siinä on se tietty sitten vielä hyvä puoli, että siellä ei ole sitä kehonpainoa rasitteena, eli jos on vaikka nivelissä ongelmia vielä, niin uinti on vielä parempi. Ravissa varpaat työntää, antura ottaa painon vastaan, eli jos on ongelmia varpaissa, niin tuommoinen raviliike voi olla vähän tehottoman näköistä. Ja sitten laukka on askellajeista nopein, eli lyhyt laukka on hitaampaa, mutta vähemmän väsyttävää. Ja sitten se varsinainen laukka on se nopein tapa liikkua. Ja laukassa selkäranka menee voimakkaaseen ojennukseen ja koukistukseen ja liikkeen voima lähtee takarajoista lantiolle. Ja koiran pitäisi pystyä vaihtamaan vaivatta liikelajista toiseen, eli käynti, ravi, laukka toisinpäin laukasta raviin ja käyntiin. Eli jos jokin näistä jää välistä, niin se voi kertoa ongelmista. Eli jos koira vaikka käynnistä vaihtaa suoraan laukkaan, niin voi kertoa jostain ongelmista. No sitten peitsaaminen. Peitsaamisessahan se on sitä, kun saman puolen jalat liikkuu yhtä aikaa ja liike näyttää semmoiselta kamelimaisen vaappuvalta. Ja tämä on aika yleisesti merkki siitä, että voi olla jotain tullut jumeja sinne selkään. Eli kyllä siinä myös on se, että jotkut koirat peitsaa enemmän ja toiset taas ei koskaan peitsaa, vaikka olisikin jumeja selässä tai muualla. Eli peitsaamisessa yksi, mihin kannattaa kiinnittää huomiota, on, että tapahtuuko sitä vain hihnassa, vai sitten myös, kun koira on vapaana. Eli sen voi selittää, jos hihnassa koira peitsaa aina, niin sen voi selittää, että on vauhti vaan liian hidas. Eli se oma kävelyvauhti on nopeampi, tai se koiran vauhti on silloin nopeampi kuin kävely, mutta hitaampi kuin ravi, ja se ei oikein saa sitä rytmiä. Mutta jos koira peitsaa myös vapaana, niin se voi viitata sitten johonkin ongelmaan. Ja lisääntynyt peitsaaminen, jos koira normaalisti ei peitsaa, mutta se lisääntyy, niin se on aivan varma oikeastaan niin kuin semmoinen, mikä kertoo ongelmista. Ja peitsaaminen myös kuormittaa kehoa huomattavasti enemmän. Eli moni semmoinen koira, joka kärsii lihasjännityksistä, niin se peitsaa enemmän, mutta toisaalta sitten mitä enemmän se peitsaa, niin sen pahemmin se menee jumiin. Et se on tärkeää sitten päästä katkaisemaan semmoinen kierre. Voi liittyä myös kasvuvaiheeseen peitsaaminen ja nuori koira voi peitsata enemmän, kun kroppa kasvaa vähän epätasapainossa. Eli jalat venähtää, mutta selkä ei venähtänytkään vielä, niin se voi liittyä ihan kasvuvaiheeseenkin. No sitten katsotaan vähän, että onko askelpituus sama, onko joku askel lyhyempi, voimattomampi, jäykempi, ulottaako ravissa oikea ja vasen raaja yhtä paljon eteen ja taakse. Onko askelpituus sama vasemmalle oikealla. Tässä kannattaa se muistaa, että koiralla ei ole persoonallista kävelytyyliä, eli jos sillä on epäpuhdas liike, niin se kertoo aina kyllä jostain ongelmasta. Ja sitten myös, jos koira pompottaa vaikka toista takajalkaa tai menee semmoista pupulaukkaa, niin se on usein myös merkki jostain ongelmasta, joka voi tietenkin olla myös rakenteellinen, mutta voi myös olla ihan vaan hieronnalla korjattavissa. Liikunnan rytmiin ja siihen koiran ryhtiin, miten se liikkuu, niin tietenkin vaikuttaa just se rakenne, mutta terveen koiran liikkuminen tulisi olla semmoista vaivattoman ja helpon näköistä, niin kuin tässä kuvassa. No sitten mennään sinne jo edetään tuonne tunnusteluun, eli voidaan ottaa se koira siihen käsien ulottuville ja käydä sen kroppa läpi, eli ei mennä ihan vielä sinne hierontaan, mutta et tunnustellaan, että mitä sieltä voisi ehkä käteen sitten tuntua. Eli no lämpötilaero on aika selkeä, jos oikein sitten keskittyy siihen, että löytääkö semmoisia sieltä. Eli kuumotus ja turvotus voi kertoa sitten tulehduksesta tai akuutista vammasta. Ja sitten taas tavallista viileämpi kohta voi kertoa kroonisesta vammasta tai semmoisesta jumista,
joka on sen takia viileä, kun siellä on jo alueen verenkierto heikentynyt. Eli jos alue on tukkosuutta jossain, niin se voi olla semmoinen viileän tuntunen. Ja joustamaton alue voi kertoa kireistä tai jopa kiinni jämähtäneistä lihaskalvoistakin. Eli sitten mietitään, että onko se iho kimmoisa, joustava. Niskan alueelta voi ottaa nahasta kiinni ja vähän nostaa, niin palautuuko se, kun päästetään irti. Jos ei palaudu, niin se voi kertoa koiran kuivuudesta esimerkiksi, ja silloin voi miettiä, että juoko se riittävästi, mutta myös se voi kertoa siitä aineenvaihdunnan tai pintakudosten tukkeutumisesta ja aineenvaihdunnan vähyydestä. Vanhemmilla koirilla alkaa aineenvaihdunta hidastumaan, niin kuin vanhemmilla ihmisilläkin tietenkin, ja pintakudokset voi mennä, tai meneekin usein vähän enemmän tukkoa, että siellä ei niin kierrä. Tietenkin sitä myös voidaan hieronnalla parantaa, että pitää vetreänä, mutta että jos se iho tuntuu paksulta ja semmoiselta laattamaiselta, niin hieronta on silloin kyllä tarpeen. Eli esimerkiksi niskan alue on monesti semmoinen, että jos siitä lavan alueelta työnnetään sitä nahkaa niin kuin kuonoa kohti, niin sen ei kuulu liikkua siellä takaraivolla, että sitten on jo melkoinen laatta siinä niskassa. Tukkosella alueella voi karvanlaatukin olla erilainen, eli semmoinen elottoman kuivan tuntunen. No sitten voidaan miettiä, tämä on hyvin yleistä varmaan, niin kuin kaikki tämän tunnistaa, että värähtääkö selkä tai kylki kosketuksesta, että se voi kertoa hoitamisen tarpeesta tai usein on syy nimenomaan siihen, että siellä on jotain kyllä hoidettavaa. Ja sitten tietenkin voi tarkkailla sitä koiran ilmettä, kun sitä tunnustelee, että näyttääkö se siltä, että se on rento vai että onko se ehkä jännittynyt jostain kohdasta tai kuulosteleeko se, että mitä tässä nyt tapahtuu. Tai jäykistyykö se jostain kohtaa painellessa, että jos siellä on kipua tai aristusta, niin kyllä saatetaan nähdä usein sitten rauhoittavia signaaleitakin siltä koiralta ja on tärkeää osata lukea sitä omaa koiraa. Puhutaan vielä hetken päästä vähän noista rauhoittavista signaaleista, mutta ja sitten löytyykö sieltä epäsymmetrisyyttä, puolieroja kropassa tai esimerkiksi painon varaamisessa jalalle, niin sitä voi kokeilla just sitä, että nostetaan yhtä tassua kerrallaan ylös, pysyykö sen tasapaino hyvin 3 jalalla, alkaako tukijalka ehkä pettää alta, huojuuko se koira paljon tai vastustaako se jopa jonkun jalan koukistusta, niin tämä on samalla myös hyvää ja tehokasta jumppaa, että kehittää niitä koiran syviä lihaksia ja siitä voi vielä sitä astetta nostaa vaikeustasoa ja nostaa kahta ristikkäistä jalkaa samaan aikaan, on hyvä harjoitus myöskin. Vältteleekö jonkun alueen kosketusta ja pyrkiikö keskenhieronnan kääntymään vaikka selällään. Eli se, että koira kääntyy keskenhieronnan selälleen, niin ei yleensä tarkoita, että rapsuta mua mahasta, vaan se on yleensä merkki siitä, että se vähän peittelee sitten siellä selässä ehkä jotain kohtaa ja pyrkii sen takia kääntämään vaikka kylkeä tai kääntymään selälleen. No sitten hierontaan totuttaminen, eli kun kotona jo aloittaa sen totuttelun, niin sitten hierojallakin käynti on helpompaa, että vähän katsotaan niitä juttuja, eli miten totutetaan koiraa hierontaan. Voidaan ottaa alustaksi joku tietty matto tai pyyhe, ja jos sen kanssa lähdetään liikkeelle ihan rauhoittumisharjoituksista esimerkiksi, niin voi erillinen alusta olla selkeä opettaa sitten koiralle. Tästä sanon yhden vinkin, jonka omakohtaisesti olen kokenut, että valitse semmoinen materiaali, josta ei saa hirveitä sähköiskuja talvepakkaskeleillä, eli esimerkiksi noista ventapedeistä tai karva-alustoista voi saada isoja tällejä, ja se ei ole sit niin helppoa totuttaa vaikka jotain arempaa koiraa käsittelyyn, jos samalla antaa sille koko ajan kunnon sähköiskuja. Sitten valitaan semmoinen huone, joka on rauhallinen, että ei liikaa häiriötekijöitä. Voi olla helpompi monelle koiralle olla ensin ihan suljetushuoneessa, niin se koirakaan ei sitten karkaa kauas. Ja tosiaan, niin kuin tuossa alkuun puhuttiin ennen luennon alkuun, että ei välttämättä juuri ruoka-aikaan, kun silloin varsinkin ehkä perhondikoirat saattaa olla jo vähän levottomia. No pyritään koira saamaan sitten kylkimakuulle, koska siinä kylkimakuulla koiran lihakset on kaikkein rennoimmillaan. Istumassa voidaan hieroa kyllä selkää ja niskaa esimerkiksi, mutta seisoma-asennossa ne koiran lihakset tekee sen verran asentoa ylläpitäviä töitä, että ei me päästä sinne ihan syviin kudoksiin ainakaan.
Ja sitten hieronnasta ei oikein saada niin tehokasta, jos ei se koira suostu ollenkaan makuulle. Mutta kyllä ne yleensä parin kerran jälkeen viimeistään alkaa sitten jo onnistumaan, koska kyllä se hieronta yleensä on koiralle aika miellyttävää. Namia voi käyttää makuulle menossa, mutta usein se koira rentoutuu paremmin, jos sen ei tarvitse keskittyä siihen, että milloin tulee seuraava. Sitten käsittelyajaksi usein helpottaa, että laitetaan namit sitten pois. Aloitellaan niin kuin rauhallisilla sivelyillä, pidetään toinen käsi vähintään koko ajan kiinni koirassa, ettei kokonaan irroteta. Ja sitten jos siinä on joku perheenjäsen vaikka mukana tai lapsia mukana tai jotain, niin istumassa siinä vieressä, niin voi pitää käsiä koirassa, mutta pidetään hyvin rauhallisena silleen, että sitä ei kannata ehkä välttämättä rapsutella siinä, vaan ihan vaan pidetään niin kuin käsiä kiinni, että siinä on kosketus siinä koirassa koko ajan. Ja rytmi on kaiken A ja O, eli se on se niin kuin todella tärkeä juttu, eli liian nopea käsien liike voi jopa tuntua siitä koirasta epämiellyttävältä. Ja jos se koira vaikuttaa siltä, että sen olo on siinä hyvin epämukava, niin koita ensimmäiseksi hidastaa sitä vauhtia. Tietenkin voi sitten olla, että voimakkuuskin on liian kova ehkä. Sitten jatkuu, eli silitykset ja sivelyt myötäkarvaan on koiralle miellyttävämpi, ja sitten hieronta tehdään enemmän sitten niin kuin sydäntä kohti, keskustaa kohti ajatellen. Pintakudosten irrottelu, eli ei vaan liikutella sitä karvaa, vaan otetaan se iho siihen liikkeeseen mukaan. Pyritään käymään joka suunta läpi sillä lailla, että saadaan sitä liikkeelle. Kerralla ei tarvitse käydä läpi koko kroppaa, mutta pyritään tekemään niin, että vasen ja oikea puoli oltaisiin niin tehty samat alueet, ettei jää kauheata sitten taas epätasapainoa sinne, niin se voisi taas aiheuttaa vielä oikeastaan niin haittaakin, että jos käsitellään vaikka hierotaan huolellisesti toinen puoli, mutta toinen puoli jää ihan kokonaan, niin mieluummin jos on ajankäytöllisiä haasteita vaikka, niin tehdään sitten vaikka pelkkä etupää, mutta vasemmalta ja oikealta. Niska on hyvä paikka aloittaa. Usein rentouttaa koiraa. Tietenkin voi olla, että joku rentoutuu ennemmin, että aloitetaan takapäästä. Että sekin on vähän yksilöllistä, mutta usein niska on ihan semmoinen aika hyvä paikka aloittaa. Ja sitten muistetaan semmoinen pyörittävä liike ja sitten, että luiden kohdalta hierotaan kevyemmin tai ei hierota mutta niin kuin varsinkaan semmoisten vaikka selkäranka, joka tulee aika tuossa pinnassa, niin hierotaan kevyemmin. Varpaiden ja tassujen hieronta on useille koiralle miellyttävää ja voi tehdä kynsien leikkuustakin sit helpompaa, kun on totuteltu siihen, että se tassujen kopelointi on miellyttävää, mutta tietenkin jos kynsien leikkuu on valmiiksi hyvin hankala juttu, niin voi olla, että koira on epäileväinen sitä varpaiden hierontaakin kohtaan, mutta se usein sitten voi auttaa siihenkin. No tässä kalvolla mulla on vähän sitten erirotuisia koiria, mutta eli näitä rauhoittavia signaaleita, jos katsotaan, niin eli seurataan sen koiran elekieltä, mitä se kertoo. Se voi kertoa, tai nämä signaalit usein kertoo, että ollaan jonkun kireen paikan äärellä, niin siinä voi olla hyvä hidastaa, keventää otetta, eli tällaisia kuin haukottelu, huulten lipominen, nieleskely, venyttely, silmänvalkuaisten näkyminen on sellaisia signaaleja, milloin voi olla hyvä vähän hidastaa. Sitten taas syvät hengenvedot ovat venytystä ja hierontaa avustavia, eli koira lähtee mukaan siihen venytykseen, vetää oikein keuhkot täyteen ilmaa. Ja sitten syvä huokaus on monesti merkki siitä, että joku paikka on auennut ja olo on helpottunut. Et se on aina semmoinen, mikä niinku tuntuu hyvältä, kun koira oikein syvään huokaisee. Ja sitten tietenkin, jos koira alkaa hengittää tiheämmin tai pidättää jopa hengitystään, niin höllennetään otetta, koska silloin ollaan yleensä on sen merkki, että ollaan hyvin tiukan paikan äärellä. Ja vaikkei koiralla muuten olisi ilmavaivoja juuri ikinä, niin hieronnassa voi päästä sitten aika pahanhajuisiakin tuhnuja, mutta se on täysin normaalia, koska hieronnassa se aineenvaihdunta lähtee liikkeelle. Eli hieroja voi ottaa ne ihan vaan kohteliaisuutena, että homma tehoo. Ja nenä alkaa usein vuotaa, eli sitten voi tulla lattialle ihan iso lammikkokin hieronnan seurauksena. Mutta annetaan koiralle riittävästi taukoja. Jos se pyrkii yhtäkkiä ylös, niin voi olla hyvä antaa sen nousta ja pitää hetken hengähdystauon. Eli se saattaa nousta ylös ja ehkä ravistella, vähän venytellä ja voi olla, että se tulee sitten takaisin jo jatkamaan.
jos tuntuu siltä, että se tarvitsee tauon, niin annetaan semmoinen tauko, mutta ei lopeteta semmoiseen hetkeen, että on parasta lopettaa kuitenkin omasta aloitteesta, että otetaan uudestaan se koira siihen ja sitten kun tilanne on rauhallinen, niin annetaan sille sitten lupa nousta. Pennut ja vanhat koirat hierotaan kevyemmin. Lenkin jälkeen on ihan hyvä hetki hieroa, paitsi jos on ollut hirmu rankka lenkki tai on ollut vaativa urheilusuoritus, niin sitten vasta kun se on saanut vähän palautua. Ja ei hierota heti ruokinnan jälkeen, eli pari tuntia saisi olla ruuasta aikaa. Mutta hieronnan jälkeen voisit heti kyllä antaa ruoan, että siihen ei ole sillä estettä. No sitten mennään näihin kotona hieromisvinkkeihin. Eli käytiin aikaisemmin jo läpi, että missä tilanteessa koiraa ei hierota. Ja tosiaan kevyillä otteilla, kun käy koiraa läpi niin, että se nauttii selkeästi, niin ei saada kyllä vahinkoa aikaiseksi. Mutta hieronnalla pystytään kyllä myös vaurioittamaan, jos ruvetaan ihan murjomaan, mutta se on hyvin tärkeä. Koiria ei koskaan ruveta murjomaan, eli kyllä sitten seurataan koiran tuntemuksia ja pidetään myös mielessä se oman koiran kipu- ja reagointikynnys, koska se vaihtelee aika paljon, että toiset ei herkästi näytä ollenkaan ja toiset taas valittaa, vaikka ei ole keritty vielä koskemaankaan. Mutta jos jollakulla on nyt koira siinä edessä oikein hyvin rauhoittuneena kylkimakuuseen, niin voitte suorittaa ja hieroa tässä vaikka samalla. Mutta mä menen sen verran rivakasti, mutta tämän luennon voi sitten katsoa vaikka tallenteelta ja tehdä muistiinpanoja itselleen, jos haluaa sitten ruveta hierontaa kotona tekemään. Mutta voitte vaikka kuvitella sen koiran olevan nyt siinä edessä ja miettiä näitä otteita ja lihaksia siinä ajatuksessa, että miltä se oma koira siellä käsissä tuntuu. Ja tämä on ihan vain yleiskatsaus tietenkin niistä hierontaotteista, eli pysytään isojen lihasten päällä nyt, vältellään verisuonia, ei pysäytetä verenkiertoa ja sitten ei hierota niiden luiden päältä, eikä selkärangan päältä. Käytetään laajoja otteita, paine jakautuu vähän laajemmalle alueelle. Voimaa ei tarvita paljon. Mitä pienempi koira, niin sitä vähemmän voimaa ja tietenkin pennut ja vanhukset taas tässä muistetaan. Ja sitten on tärkeää, että ei myöskään ylikäsitellä. Et mieluummin sitten vähemmän kuin enemmän. Ja jos joku alue on tosi kireä ja tuntuu aristavalta, niin voidaan ensin laittaa siihen vaikka lämpöhaude ennen hierontaa. Mä kerron siitä lämpöhauteesta vielä pikkasen sitten tuolla lopuksi lisää. Mutta lähdetään tällä sivelyotteella. Eli kun on koira saatu kyljelleen, niin lämmitellään ne lihaksen pinnat, eli lihasten pintalämmittely kevyillä sivelyillä myötäkarvaan. Totutetaan koira siihen kosketukseen, tunnustellaan sen ihon ja lihaksiston jännityksiä, tunnustellaan niitä lämpötilaeroja, löytyykö sieltä semmoisia. Tällä kun me rauhallisesti käydään pintaa läpi, niin me myös elvytetään samalla sitä laskivan verenkiertoa ja koiran immunestekiertoa, saadaan siellä aineenvaihduntaa liikkeelle. Rentoutetaan sitä koiraa, rauhoitetaan sitä, voidaan myös kehua siitä rauhallisuudesta, mutta pidetään se tilanne semmoisena rauhallisena, hengitellään itsekin rauhallisesti. Tällä sivelyllä myös stimuloidaan hermostoa, eli hermoston stimulointi on nimenomaan hyvin, hyvin kevyttä otetta, eli et ei paineta, niin tasataan sitä hermostoakin. Ja muistetaan se rauhallinen, hidas liike, hidas rytmi. Pidetään toinen käsi koko ajan kiinni koirassa. Ja lähdetään niskasta selkää pitkin häntään saakka. Mennään kyljet läpi, mennään raajat läpi ihan sinne varpaisiin asti. Sivelyillä lämmitellään pintalihakset. No sitten kun on se käyty läpi, niin mennään hankausotteeseen. Eli toisin kuin sivelyote, niin hankausote on vähän sitten vahvempi. Ei liuta enää ihan vaan siinä karvan päällä tai iholla, vaan liikutellaan jo sitä ihoa sitten alla olevan kudoksen päällä. Toinen käsi rauhoittaa koiraa, toinen käsi voi ihan vaan levätä sen koiran päällä, pitää sitä paikallaan. Eli tehdään yhdellä kädellä kerrallaan hankausotteella. Otetaan leveä ote koko kämmenellä, kämmenen tyvellä tai peukalolla tai sormilla, mutta ei sormen päillä, eli ei sillä terävä ote, vaan semmoinen laakea ote. Tehdään pyörivää liikettä, semmoista hevosenkengän muotosta, ja paine voi olla vähän enemmän siellä hevosenkengän kärjessä. Ei semmoista edestakasta liikettä, vaan niin kuin hevosenkengän muotoista U-liikettä. Ja tämä perustuu
tämä teho hankausotteessa siihen, että ne hoidettavat kudokset liikkuu siellä joka suuntaan ja niihin kohdistuu pientä venytystä. Samalla sitten avaa vähän noita lihaskalvoja, sidekudoskalvoja. Paine ei mene kohti suoraan alaspäin koiraa kohti, vaan vähän vinosti. Me istutaan siinä koiran vierellä niin ei paineta suoraan alaspäin, vaan nimenomaan liikutellaan sitten sitä pintakudosta. Voidaan lähteä tuolta pään alueelta, eli mennään pyöritellen, hyvin kevyt ja rauhallinen ote, eli pään alueella ajatuksena on enemmän se rentoutuminen. Käydään päälaki läpi, posket, silmien väli on usein semmoinen kohta, mikä on rentouttavaa koiralle. Ohimot, korvalehtiä voidaan hieroa, leuka hierotaan. Posket voi olla semmoisella koiralla kireät, joka puree paljon keppejä tai leluja tai syö vaikka luita, niin voi tehdä usein niin koirat kanssa tosi paljon nauttii poskien hieronnusta. Ne on vahvat lihakset siinä poskissa. Kallonpohjahieronta tuntuu yleensä hyvältä, mutta se voi olla joillekin myös jonkun verran aristava paikka, että hyvin kevyesti kuunnellaan sitä koiraa ja tunnustellaan sen niin kuin reagointia siihen kosketukseen. Kuunnellaan sitä koiran hengitystä, tiheneekö se jossain kohti, rauhoittuuko, onko se pinnallista vai onko se raskasta. Ja sitten voidaan rytmitellä sitä omaakin hengitystä sellainen rauhalliseksi ja syväksi. Ja samalla on hyvä rentoutumishetki sitten itsellekin tässä. Sitten mennään niskaan, koko käden ote, otetaan molemmin puolin niskaa, mennään myötäkarvaan, taas ajatellaan keskustaa kohti, sydäntä kohti. Suurin osa koirista tykkää niskan hieronnasta paljon, joten siitäkin voi olla hyvä aloittaa, jos esimerkiksi pään alue tuntuu huonommalta ajatukselta. Ja niskaahan voidaan hieroa myös, jos koira ei mene makuulle, että istuma-asennossa voidaan hieroa myös niskaa, tai sitten sfinksimakuulla voidaan hieroa niskaa, jos se ei kyljelleen sitten heti halua rauhoittua. Kallonpohjasta tosiaan mennään alaspäin, pyöräytyksiä hankausotteella siitä selkärangan vierestä molemmin puolin. 2-3 kertaa voi pyöräyttää vaikka samasta kohtaa ja sitten mennään eteenpäin. Sitten mennään lapaan ja eturaajaan. Tämä on sellainen alue kanssa, että jos lavan alueella on liikerajoitteita, niin kuin usein siellä on, niin se heijastuu niskaan ja selkään, eli oikeastaan koko koiraan vaikuttaa aika paljon. Ja sen juoksuasento esimerkiksi ei ole silloin kyllä optimaalinen, että sen huomaa jo liikkeestä sitten. Tässä on ainoa tai jos katsotte tuota yläkuvaa, siinä näkyy koiran luusto pelkästään, niin lihakset riisuttuna, niin mihin tuo punainen nuoli osoittaa, niin siinä on lapaluun harju, eli sen tunnustelette sieltä, niin se löytyy kyllä kaikilta, niin se on siellä lapaluun keskellä ja se on semmoinen, niin kuin tuosta näkyykin, tuommoinen viiva, mikä menee, niin ei hierota siitä harjun päältä, vaan molemmin puolin siellä menee lihakset, niin voidaan niiden suuntaisesti, eli tuon nuolen suuntaisesti niitä lihaksia sitten hieroa. Hauislihakset tuolla etujalkojen etupuolella on usein tiukat ja niin ne voi olla hyvä hieroa. Epäkäs lihas, eli tuo trapezius, mikä meilläkin on usein jäykkä, niin menee tuolla lavan yläpuolella, eli alakuvassa vihreällä nuolilla merkattuna. Se on tuommoinen kaksiosainen lihas, joka menee tuossa lapaluun harjun niin kuin molemmin puolin. Tuossa kuvassa näkyvä, eli se kohta, mistä koiran säkä mitataan, niin se kun on kireä ja se usein on, niin etujalan askel silloin lyhenee huomattavasti, että se koira voi ruveta sellainen töpöttelemään ja jos se on oikein tosi tiukka ja sen alla olevat syvät lihakset on myöskin, niin sen voi olla just vaikea poimia maasta asioita esimerkiksi tai haistellakaan maata sitten, että sitten se saattaa ruveta jo kyykkäämään niin kuin etujaloilla, että se saa nenän maahan asti. Ja sitten jos koira venyttelee etupäätä ihan niin kuin liioitellun paljon, niin se voi kertoa, että tämä alue on nimenomaan tukossa myöskin. Ja sitten nuo rintalihakset, niin ne on hyvin kehittyneitä sellaisilla koirilla, jotka laukkaa paljon. Ja ongelmia niihin voi tulla koiralla kuin koiralla, jos esimerkiksi liukastellaan paljon, niin kuin nyt on ollut noita jäisiä kelejä, niin on varmaan yksi ja toinen tuolla liukastellut. Niin sen voi tehdä kylkimakuussa niin, että nostetaan sitä päällimmäistä etujalkaa ja sitten kevyesti samalla venytetään ja sitten hierotaan sieltä rintalihaksista. Sivelyhieronta on tässä oikein hyvä.
Rintalihakset voi olla myös kireät sellaisilla koirilla, jotka hyppii paljon. No sitten olkavarren ojentajapuolen lihakset siellä kyynärpään yläpuolella voi olla kireät, varsinkin myös näillä paljon hyppäävillä koirilla. Ne voidaan käydä läpi ja koko raaja käydä läpi aina sinne varpaisiin asti. Ja sitten kyynärnivelen ja rannenivelen välillä menee, niin kuin tuossa alakuvassa näkyykin, niin paljon tuommoisia ohuita pitkiä lihaksia, niin käsitellään ne lihasten suuntaisesti, eli sitä niin kuin raajan suuntaisesti ja kevyesti. Varpaat voi olla kireät, niitä voi vähän pyöritellä ja niveliä käydä läpi ja lopuksi sitten venytys, eli koko eturaajan venytys sekä eteen että taakse työntämällä, ei koskaan vetämällä. Ja sen jalan kuuluu mennä kyljen suuntaisesti, tai tehdäänkin, ettei lähdetä mihinkään kiertoihin tai venyttämään sivusuuntaisesti, vaan että jos se koira makaa esimerkiksi oikea kylki ylöspäin, me itse istutaan siellä selän takana, niin otetaan tukeva ote oikealla kädellä siitä kyynärpäästä, kyynärpään takaosasta ja vasemmalla kädellä ranteesta ja viedään sitä jalkaa eteenpäin. Sen voi antaa olla siellä jonkun aikaa, mutta ei pidetä liian pitkään. Ja sitten samalla otteella voidaan viedä se sinne taakse vientiin. Siinä samalla tunnustellaan sitten hyvin, että onko siellä jotain sellaista, että se koira ei halua viedä, niin sitten voi olla hyvä tietty mennä ihan sitten vaikka hierojallekin koiran kanssa. Varovasti nämä venytysliikkeet ja niin kuin tässä kohtaa pitää olla ne lihakset sitten jo sivelyllä ja hieronnalla käyty läpi, eli kylmää lihasta ei venytetä niin kuin tällä lailla passiivisesti, että kun ihminen venyttää ja koira ei osallistu siihen venytykseen, niin täytyy olla aina tosi varovainen ja tehdä se nimenomaan sitten niin kuin lämmiteltyihin lihaksiin. No sitten selkä. Selän kireydet varmaan on aika lailla yleisimpiä koirilla, ja selän hieronta on semmoinen, että se on kyllä aina hyväksi, eli kaikki on niin kuin kotiin päin. Mennään rangasta poispäin, sydäntä kohti. Voidaan kuitenkin mennä myötäkarvaan, eli ei täydy olla ihan ehdoton ehkä aina siinä, että sydäntä kohti tai keskustaa kohti voi olla miellyttävämpää monille sitten mennä myötäkarvaan. Eikä tosiaan mennä rangan päältä. Pidetään leveä ote, laaja pinta-ala. Ensin sivelyt, niin kuin käytiin tuossa läpi. Sitten voidaan mennä rauhallisella hankausotteella, sitä rangan viertä pitkin. 3 sormen otteella tai peukalolla sitä rangan viertä. Selkä on hyvin lihaksikasta aluetta ja se selän lihaksisto koostuu useasta kerroksesta, joilla on erilaisia rooleja. Eli esimerkiksi jos siitä ihan selkärangan viertä otetaan se rankaan lähin juoste, niin jos siinä on ongelmaa, niin se vaikuttaa suoraan esimerkiksi koiran tasapainoon. Jos on tasapaino-ongelmia, niin voi olla, että vika on siinä rangan viereisessä juosteessa. Lopuksi tehdään kevyet poikittaisvenytykset, niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin voidaan mennä koko ranka peukaloilla silleen, että ei sillitetä vaan karvoja, vaan liikutetaan taas ihoa. Eli otetaan sieltä, painetaan vähän, venytetään ihoa niin kuin tuolta selkärangasta mahan suuntaan tai kyljen suuntaan. Pidetään hetki siinä venytyksessä ja sitten vapautetaan. Tehdään tuolla lailla voidaan mennä se koko ranka läpi. Eli aloitetaan sieltä lavan takaa ja käydään koko selkä läpi sinne peppuun asti. Ja tästä semmoinen vielä, että kun esimerkiksi koiraa ihan vaan rapsutellaan ja silitetään, niin silloin kun sillä tulee yhtäkkiä tarve rapsuttaa itteensä, eli lähtee niin sanotusti mopo käyntiin, niin se ei välttämättä tarkoita, että sitä kutittaa siitä kohdasta, vaan sekin usein voi kertoa, että siellä on joku lihaskireys. Sama homma, jos koira harjatessa rupeaa niiaamaan ja väistämään sitä harjaa, niin voi kertoa, että siellä on selän alueella jotain kireyttä, mikä vaatii sitten toimenpiteitä. Lannealueella on usein kireyksiä, eli ne voi käydä sitten läpi tai lannealueen niin kevyellä hankausotteella. No sitten takaraajoihin. Mä tarkistan, että onko meillä vielä käynnissä kaikki, kun mä en näe täällä teitä ollenkaan, että ei ole vaikka käynyt joku semmoinen, että yhteys onkin katkennut ja mä höpöttelen täällä itsekseni. Eli takaraajoihin
Siellä nuo pakaralihakset ja sitten takareiden lihakset on ne kaikkein voimakkaimmat lihakset. Eli takajalat kun työntää kehoa eteenpäin, niin siellä on isot voimat ja hyvät takaosan lihakset on oleelliset myös lonkkien hyvälle toiminnalle. Eli ne on myös syytä pitää sitten kunnossa. Kun etureidet on kireät, niin ne vetää raajat rungoalle myöskin. Silloin askel lyhenee ja taas se selkä sitten köyristyy. Nämä voidaan käydä hankausotteella kanssa läpi. Eli peukalolla etureisi ja säären etuosa voidaan tehdä niin, että sormet sisäreiden puolelle hieroen, niin kuin tuossa kuvassa näkyy. Eli ei mennä taas sormenpäillä, vaan otetaan koko niin kuin kämmenen tai leveä tukeva ote. No pakaralihaksethan sijaitsee sitten siellä takapuolen päällä, eli ei siellä raajan takana, vaan siinä hännän etupuolella raajan päällä. Ja ne voidaan mennä sitten myös semmoisella kevyellä hankausotteella. Sillä alueella on myös paljon hermotusta, että ei painella liian voimakkaasti. Pakaralihakset on myöskin usein koiralla tiukat. Takareisi ja pohje, samaan tapaan hankausote kuin tuon etureiden kanssa, että peukalo voi olla päällipuolella ja sormet sitten siellä sisäreiden puolella. Takareidessähän on sitten nuo hamstringit, eli ponnistajat, jotka tekee paljon töitä koiralla myöskin. Sitten tuossa reiden sisäpuolellakin usein voi olla kireyksiä, eli sinne mennään kevyellä kämmenotteella. Sinne ei laiteta liikaa voimaa, eli hyvin kevyesti, koska siellä on iho ohutta. Ja siellä kulkee myös paljon hermotusta, mutta myös paljon verisuonia, eli ihan valtimotkin menee siellä sisäreidessä, niin ollaan varovaisia. Mennään sormet suorana, eli ei sormen päillä painellen. Sitten on tuo kaksipäinen reisilihas, joka on suurin lihas tuossa, niin kuin lyhytkarvasella näkyykin usein, niin tuossa reiden sivulla. Sen tulisi olla semmoinen joustava ja sileä, eli ei semmoinen kova ja säikeinen. Eli jos se on semmoinen kovan säikeisen tuntunen, niin se kertoo jo sitten pitempään jatkuneesta kireydestä. Sitten käydään varpaat läpi samalla lailla niin kuin etujaloissakin ja loppuun voidaan tehdä nuo venytykset, eli taas vain lämpimiin lämmiteltyihin lihaksiin ja taas niin kuin hyvin seurataan sitten, että mitä se koira on siitä mieltä, eli työntämällä, ei vetämällä. Meneepäs meillä aika, mutta toivottavasti ei ole kellään kiire tästä mihinkään. Kyljen suuntaisesti ja taas jos se koira on oikea kylki ylöspäin, niin ollaan itse siellä selän takana, niin vasen käsi tukee sieltä reiden yläosasta tai polven yläpuolelta ja oikea käsi sitten sieltä kintereen alapuolelta. Ja sama ote sekä eteen vientiin että taakse vientiin, että ei tarvitse vaihtaa välillä käsien paikkaa. Venytyksillä on siis hyvin tehokas vaikutus hieronnan jälkeen, että ne on hyvä tehdä kyllä hieronnan päätteeksi, kun lihakset on vetreät ja lämpimät, koska sillä me saadaan sit lihaksille vielä lisää pituutta ja saadaan palauteltua se siihen normaalin levopituuteen rasituksen jälkeen. Eli muistetaan se, että ei tehdä venytyksiä kylmiin lihaksiin. No hieronnan päätteeksi ruvetaan olla jo siinä kohtaa, niin lopetetaan taas sitten pitkiin rauhallisiin sivelyihin ja kaikille kiva mieli. Annetaan käsien viipyä siinä koiran rennoilla lämpimillä lihaksilla ja voidaan jättää sitten koira vaikka nukkumaan siihen, jos ei sille ole mitään estettä. No sitten meillä oli vielä tämmöinen muutaman kuvasarja, jonka Tanjan kanssa tuossa viikko sitten kuvattiin, eli aktiivinen venyttely. Siihen muutama vinkki, eli käytiin läpi tuossa noita passiivisia venyttelyjä, eli passiivinen venyttely on se, kun ihminen venyttelee ja koira ei osallistu, mutta nämä aktiiviset venyttelyt on sitä, kun koira houkutellaan tekemään itse ne venytykset. Eli koira on silloin itse aktiivinen, lannenranka on hyvä venytys lannenrangalle. Koira makaa sfinksiasennossa ja namilla sitten houkutellaan sitä vielä kurottaa eteenpäin. Tulee oikein makea venytys tuonne lannenrankaan. Sitten meillä on tuossa vähän kokonaisvaltaisempi selän ja niskan venytys. Eli koira seisoo etujalat korokkeella ja me houkutellaan namilla se esimerkiksi niin kurkottamaan eteen ja ylös. Tässä kuvassa ei ole hirveän korkea tuo koroke, mutta siinä voisi ihan hyvin olla esimerkiksi pikkujakkara tai vaikka rappusilla. Tämän voi tehdä hyvin. No sitten kaula ja selkäranka, niskakin, koira tuohon jalkojen väliin tai viereen. Ehkä tämän koko luokan koirassa on helpompi ottaa se tuohon viereen.
Kurotetaan namilla koiran nenää sinne pakaralle tai takavarpaisiin. Tästä tulee tosi hyvät venytykset oikein niin kuin koko selkään. Ja siinä myös sitten voidaan huomioida se, että taipuuko jompikumpi puoli paremmin tai huonommin. Että voiko siellä olla jotain, mutta tekee oikein hyvää koko rangalle. Ja sitten meillä on tuossa viimeisessä kuvassa toi kaularanka ja niska, eli otetaan taas pienempi koira ehkä sinne jalkojen väliin, isompi koira voi olla helpompi tuossa vieressä tehdä, eli koiran pää sinne etujalkojen väliin, joko niin kuin varpaita kohti tai sitten vielä tiukempi taivutus, niin kuin tuossa kuvassa, niin ihan tuonne rintalastaan, jolloin saadaan oikein tosi makea venytys tuonne niskaan. Niin näitä voi kaikki sitten kotona illalla harjoitella. Sitten niin vielä muutama sana näistä kylmä- ja lämpöhoidoista, eli kotona on hyvä pitää ihan jo meitä ihmisiäkin varten varalla sellaiset tarpeet, joilla nopeasti voi antaa ensihoitona kylmä- tai lämpöhoitoa. Kylmähoitona nyt varmaan kaikilta löytyykin joku pussi pakasteherneitä tuolta pakkasesta, ja se aivan hyvin riittää kylmähoidoksi, eli kunhan muistetaan sitten laittaa joku pyyhe tai muu vaate siihen väliin, ettei sitä aiheuteta paleltumaa sitten taas niin kuin sillä, että liian kylmää laitetaan. Ja lämpöhauteena sitten esimerkiksi kaura- tai vehnätyyny, niin kuin tuossa kuvassa näkyy. Mutta että kylmähoito, eli kylmäpussi, ensiapuna venähdykseen, nyrjähdykseen, eli vähentää turvotusta noissa tapauksissa, kun venähdys tai nyrjähdys tulee ja kaikki verenkierto yhtäkkiä keskittyy sille nyrjähtäneelle alueelle, niin se kylmä hidastaa sit aineenvaihduntaa ja verenkiertoa sillä alueella, kankeuttaa vähän kudoksia ja vähentää sitä turvotusta sen myötä. Lämpöhoito vetristää ja vilkastuttaa sitä aineenvaihduntaa kudoksessa, eli päinvastaista tekee sitten kudosten venyvyys lisääntyy, kipu lievittyy, koira rentoutuu, sitäkin kautta jännityksiä voi jo laueta. Ja jos koiralla on hyvin tiukkoja paikkoja esimerkiksi, että ollaan käyty se läpi ja kopeloitu ja tunnusteltu, niin voi olla hyvä laittaa ennen hierontaa vaikka tämmöinen kauratyyny siihen, koska sen jälkeen kudokset on pehmeytynyt ja niin se voi olla sitten jo huomattavasti vastaanottavaisempi sille hieronnalle. Tekee hyvää myös itselle, jos on hartia- tai niskakipuja esimerkiksi, niin ihan kiva on tuommoinen lämpötyyny sitten laittaa tuohon harteille. Tästä vaikka sitten lahjavinkki, jonka voi askarella itsekin, noi on aika helppoja tehdä, jos ompelukone löytyy kotota. Eli lämpötyynyhän laitetaan sitten mikroaaltouuniin lämpenemään vesilasillisen kanssa, jolloin nuo jyvät siellä imee sitä kosteutta vähän. Ei liian kuumaksi saa tehdä, että sitä täytyy kokeilla, ettei laita sitten liian kuumaa. Kokeilla omalle iholle ennen kuin laitetaan koiralle sitten, että sen ei ole tarkoitus olla ihan polttavan kuuma, vaan semmoinen mukavan lämmin. Ja akuutin vaiheen jälkeen sitten koiraa voi hieroa, jos ei ole mitään semmoista eläinlääkärikäyntiä vaativia vammoja. Yhteenvetona ollaan jo hyvin lopussa, havainnoidaan niitä omia koiriamme, kirjaillaan ylöskin niitä havaintoja, tarjotaan niille monipuolista liikuntaa, muita virikkeitä, muistetaan myös lepo, venytellään ääriasentoihin joka päivä ja sitten pidetään huoli myös itsestämme ja samat ohjeet pätee varmaan meihinkin, eli nuo yllä mainitut asiat. Siinä se oli. Nyt niin otetaan tähän, jos on tullut kysymyksiä tai kommentteja. Ja tuossa vielä näkyy munkin sitten yhteystiedot, jos haluaa joku vaikka tulla poikkeamaan hieronnassa. Mutta olisiko jotain kysymyksiä tai kommentteja, onko tullut mitään? Nyt saa avata mikin. Ja jos ei... Hei, Heidi Joo. Täällä, terve. Moi. Hei, miten spondyloosi koiran selässä, niin uskaltaako sitä itse hieroa vai kannattaako se jättää ammattilaisille? No kyllä sitä siis voi hieroa. Spondyloosikoiratkin niin nauttii kyllä hieronnasta itsellenikin. Tai omalla koirallakin on, mutta silloin kannattaa tosi herkästi kyllä niin kuin lukea sen koiran elekieltä, ja jos niin kuin vähänkin tuntuu, että siellä on jotain kipeitä kohtia, niin sitten ei. Ja spondarihan on kuitenkin semmoinen etenevä rappeumasairaus,
Eli sitten voi olla hyvä jättää ne hierontahoidot, kotihieronnat niin kuin semmoiseen kohtaan, että se on kivuttomampi. Eli sit hieron niissä kohti, mutta muuten spondarikoira voi kyllä hyvinkin hyötyä siitä hieronnasta. Että sehän sitten jäykistää pikkuhiljaa se etenevä spondyloosi niitä selkänikamia, kun ne rupeaa sitten yhteen luutumaan, niin se on hyvin tärkeää pitää sitten semmoisen koiran lihaksisto kyllä auki. Mutta mä sanoisin, että kyllä niin kuin voi hieroa, mutta hyvin tarkasti sitten koiran eleitä lukien. Hyvä. Jos ei muita kysymyksiä tule, niin minä kiitän kuuntelemisesta ja tosiaan Tanjalle vielä kerran kiitokset kutsusta saapua teille tänne luennoimaan. Ihanan paljon on täällä niin kuin tuttuja ihmisiä. Joo, ja harrastustoimikunnan puolesta kiitämme, että saatiin sinut luennoimaan tätä tärkeää aihetta ja odotamme innolla tallennetta. Kiitos paljon ja nyt tästä sitten lähdetään hieromaan koiriamme. Kyllä. Kiitos. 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 Moi. Moi moi. Moi. Moi moi.